Jaha, nyt on sitten terve vaan. Nyt on sitten lauantai-aamu ja ollaan täällä Vehmerissä, niin täällä Vösönkarin niin korjaamolla. Nyt sain moitteita viimeksi kun tehtiin tuo video, että en emäntee esitellyt. Sinähän olet tässä aika tiiviisti mukaan. No mä oon Marika Hyvönen ja mä olen töissä täällä ja enemmän vastaan näistä eläinten ruuista. Että... Joo, ja kassahommat ja Joo, kyllä. Teettekö itse kirjanpion? Ei, meillä on kirjanpitäjä erikseen, joka on toiminut jo aikaisemmin sitten koko ajan. Niin kuin viimeksi silloin tuli ilmi, että mä sen homman ottaa tehnyt, kun että parissa kuukaudessa ottaa ajana ylös. Joo, kyllä. Nyt tässä jännityksellä odotellaan, että tulloko tänne porukko. Kello on nyt 9:30 tätä kirjoittaessa ja puoli tuntia sitten se rupeaa näkemään. Joo. Toivottavasti tulee lauantai tietysti, että aika monella nyt on vapaa päivä. Voisi tulla tutustumaan. Kyllä. Joo. Joo, ja meillä on tosiaan täällä Tessun lihoja ja pienesti jotain leluja ja sitten on valionruokaa ja hankkijalta jahtivahti. Joo, tosiaankin. Nämä on koiranruokia. Näitä ei muuten viimeksi esiteltykään siinä. Joo, siinä on tosiaan Tessu on Joensuusta, että löytyy vähän kaiken näköistä. On broileria ja kalkkunaa ja nautaa ja sikaa ja on luita ja kasvispalleroita. Että... Ja eikös tuollakin ollut jotakin koiranruokaa? Joo. Joo. Eli semmoista eläinten ruokoakin löytyisi täältä koirille ja... Kanoille löytyy myös munitusrehuja. Niin. Täysrehu. Teillä oli hirveästi koiria, mutta ei kanoja vielä kuitenkaan. On meillä kanoja ja ankkoja. Ja pari kaniakin. No niin. Teillähän kohta ottaa kotieläin pihaansa. Kotieläintä. Aivan. niin. Joo. No niin. Joo. Sinne on omat kananmunat. Kyllä. Mitä niille ankoille tehdään, vai onko ne vaan? Ne on vaan lemmikkeinä, että siellä on 9-vuotiaasta on vanhin ja sitten 7-vuotiaat. Ja ne on kaikki poikia. Ankka. Onko joku niihin nimi Aku? Ei mitään nimiä. Joo, mutta tässä odotellaan nyt puolisen tuntia ja sittenpä se rupeaa näkemään. Paljonko on porukka. Mutta nyt on emäntäkin esitelty. No. Minä pistin takakonttiin sen ja muistaa sen nimittäin se, että kohta jääpit, jos minkälainen hässäkkä on. Sopiiko ne ensimmäiset? Sopii, ne on paikoilla. No niin, hyvä. Ai. Saanko nyt lähteä kotiin? Totta kai. Makevoitaan kassaan. Tuoda pukki. No mikä nyt? Joo, niin tässä. Ei tarvitse aina liioitella. Täällä.
vaan sellainen. Taas osallistuu jo arvotaan. Mulla on nyt aikaa tässä täyttää Niin, lappuja. nyt parisataa lappua siitä. Mitä öljyä mutu? Jaha, kello alkaa olla pykälässä 2:30. Kysytäänpäs nyt tuoreimmat tunnelmat. On ollut yllättävän vilkas päivä, paljon käynyt porukkaa ja Oli etenkin aamupäivällä oli tossa Niin, paljon. joo. Ja oikeastaan koko ajan on niin, ollut no, porukkaa. en olisi uskonut, että näin paljon kiinnostaa. Joo, Mutta hyvinhän toi meni. joo. Tavaraa lähti ja On tullut varmaan tuossa, kuuntelijoita on varmaan tullut huoltotilauksia ja muuta. joo, vihkossa on nyt vähän painetta. Joo, no niin. Joo. No sehän on Kyllä, niin, positiivinen. Kyllä, joo, niin. kyllä se siitä Niin. lähtee. Joo, Ja muuta kuin toivoo, että porukka käy Niin. ja Niin. nyt vähän saatiin kartoitettua, että mitä tavaraa porukka toivoo. Ja joo. Ja minkälaista kyllä se porukkaa on niin, siellä. joo. Mutta paljonhan teillä on just semmoista 100 autokalustokki pikkusen vanhempaa. Joo, se Ja on sitten niin kuin tuossa tänä aamunakin on niitä traktoria Joo. on ja huoltoa ja Joo. korjausta. Ja... Joo. Asentajaystävällistä hommaa. Niin. Vähän vanhempaa kalusta. Niin. Ei tarvitse ensimmäisenä kaivaa tietokonetta esiin aina, joka Niin. jutussa. Mutta sanotaan näin, että positiivisesti onnistunut päivä oli varmasti. Joo, niin. Otto varmasti hyvällä mielellä. Kyllä. Joo. Joo. Ja mukava oli Joo. kyllä. Kiitoksia kaikille, jotka kävi jututtamassakin. Paljon tässä on kyllä sana taas jutella porukan Joo. kanssa. Meillä on yksi homma vielä kesken. No. Arpajaiset. Ai niin, minun piti hoitaa se arvo. Ai niin. Onnettarina. Joo, no niin. Joo, eihän siinä. Tempas taas homma käyntiin. Mutta kiitoksia tosiaankin tässä vaiheessa kaikille. Ja nyt sitten se, nythän me saadaan tämä arvontakin sitten video. No niin. Sieltä valitsee hän ja No niin, en siihen kato. kiinni ja näin. No. Otetaan, Virallinen valvoja saapui paikalle. Kyllä. otetaan sieltä ihan mistähän me otettaisiin. Jonkun verran sillä lippuja on. On. Otetaanpas tuosta. No niin. Koponen Markku on voittanut tämä homma. Markku Kopo. Joo. Tämä laitetaan talteen ja Sinä pannaan soittele. tekstiviesti Joo, voittaja. no niin. No niin. Tähän meni hyvin. Eli se 100 euron lahja. Kyllä. Niin. Joo. Joo. No niin. Kiitoksia teillekin. Mukava teillä oli käydä. No niin, Mutta kiitos. palataan noihin letkuasioissa ainakin. Joo. Joo. Kyllä. Mutta tämmönen täällä Vehmerissä ja käykeehän täntä palveluita käyttämässä ja varaosia on. Niin. Täältä meidät löytää. Puhelimella tavoittaa. Niin. Jees.